tervetuloa. Päivän numero 4 pariin. Nelkkukelkku. Mistähän tuokin sanotaan tullut, en tiedä. Olisiko joku studio julma vielä vasta? En mä tiedä. No, se on se, se, on se toukopouka. Niin onkin joo. Nelkkukelkku. Se kertoo sen puhelinnumero. Kato. Mä vaan tiedän popkulttuurin. Yllättäviä faktoja joka päivä. Päivän numero 4. 4 oluena. Tosiaan. On. Katsotaan, mikä sieltä tulee. Joku. Ai niin. Mikäs tämä tämmönen panimo on? Semmonen ryppykaljahan Oula, se on. Oularin panimo. Oulari. Nyt, sähän voit kertoa meille tästä oluesta. No. Kuka tämän teki? No. Kuka? Se oli meidän Ville ja Miki, jotka sen siellä teki. Onko tämä heidän käsialaa? No siis resepti joo. Miki ja Villehän noin meillä tekee. Ja Blockbusteri niminen tosiaan, ja meillä noin kaikki oluen nimet tulee graffiteista, ja Blockbusteri on semmoinen valtava biisi. Biisi, kyllä, hyvä, voiko ette? ammattisanasta. Pitää nyt luntata ihan humalat, koska ei muista. No, ei voi kyllä. Elma Citra Nelson Cashmere. Cashmere on nykyään kyllä ollut aivan loistavaa. Se on kyllä kova, ja Nelson on mun yksi suosikki. Kyllä, ja. Tämä on tämmöinen tosi hailakka, kivan väline. Se tämmöinen tosi samea ja tosi vaalea. Vähän harmaa. Mitä mä oon? No, pientä mastissa, joo. Semmoinen. Tässä on kyllä ihanat aromit. Tämä on aika suht tuore. Tai siis on tuore. On joo. Milloinhan meillä viimeksi oli tölkitys siitä? Mikä en muista. Ja tätä aika nopeastihan tämä panimot myytiin sitten loppuun. Toivottavasti loppuun. Teillä on ja siellä kameran takana tämä myös siellä, jos te olette ostanut kalenteri. Ei tätä hirveän monesti ehkä, jostain saattaa vielä löytyä, mutta panimolla ei ole ainakaan enää ollut kahteen. Eikä Pienshopillakaan. Niin. Sehän on täällä muutamia, semmoisia kalenterista, mitä jäi yli, niin niitä saattaa. Mutta muutenhan tämä on aika, olet onnekas, jos sulla on kalenteri. Niin. Tuoksuu mutta siis niin tuoreelta. Niin, mutta sitten meillä tulee itse asiassa uusi tölkitys. Nyt kun eletään neljättä päivää, niin meillä alkaa 1,5 viikon päästä uusi tölkitys. Juhu. En malta odottaa. Maistetaan tätä teidän böneksiä. Bönjö. Toivoisin, että kaikki rupeisi muuten käyttää termiä bönjö. Ystäväni Mikko tämän lanseerasi, ja minä halusin, että kaikki rupeisi kuhtua olutta bönjööksi, koska se on niin. Onko Mikon lempimmin bönjö? Mitä ei ottaa tuo itselleen. Mun on pakko sanoa, vaikka sä oot siinä ja vaikka Ville on hyvä ystäväni ja tälleen, tämä on kyllä tosi hyvää. Siis mä jotenkin tykkään. Tässä on semmoinen niin kuin raakuus, mistä mä aina arvostan tosi paljon, mutta sitten se ei polttele. Kiitos teidän ihanien prosessien. Mua ei kyllä haittaa myöskään se polttelu, mutta siis mä ymmärrän, että joitain se haittaa. Mutta tämä on niin kuin, aromit on niin kuin, tosi freshit ja tämä on niin kuin hertsi good. Se on vaikea aina niin kuin, omista oluista sanoa oikein mitään, koska silloin kun maistellaan oman panimon oluita, niin yleensä etsitään niitä virheitä, että miten voi kehittää toimintaa. Niin sitten Tatu Hiitolan sanoin, että kyllähän sillä ryypätä voi. Kyllähän tällä ryypätä voi. Et, joo. Vaikka nyt maistellaankin niin vaan, mutta niin voisi ryypätä, niin, jos niin olisi semmoinen fiilis. Jos olisi ryyppäysfiilis. Maku on niin kyllä 5,5-kaaseen todella runsaasti. Joo, ja ollaan kehitetty kyllä kaikkea prosesseja. Justiin siitä Hobburnista päästy eroon, koska siitä saatiin aika paljon aina palautetta, ja nyt meillä on Centrifuge. Centrifuge. Ja sen avulla se on upea, kun se silleen niin kuin se maistuu siltä, että siinä on Hopburnia, mutta siinä ei ole Hopburnia. Niin se on niin kuin jännä yhdistelmä. Se raakuus koska pysyy. Niin, ja kun mä tykkään sitä raakuudesta, mutta sitten se tavallaan on silleen, että hetkinen, tässä on Hopburnia, mutta sitten se vaan niin kuin ei vaan polttele, mikä tuntuu ehkä jopa väärältä, mutta sitten se on silleen tosi nautittava. Niin se on hyvä puoli myös siinä laitteessa on se, että saadaan enempi olutta, koska sitten hävikkiä on vähemmän. Niin, hävikkiä on vähempi, ja sitten saa enempi bönijöitä ihmisille. Niin, ja se on tosi kaunis laite. On. Aika kova ääninen. Niin. Aina kun meillä on käytössä se, niin mie välttelen sen ohi kulkemista, koska se on tosi kova ääni. Et se on sellainen kaljatehas nykyään, kun se on kovia ääniä. Missä tilanteessa sä Montoska joisit, anteeksi Manteliska joisit tätä? Mie joisin tätä Ville Leinon kissavahtina ollessani. Aika hyvä. Se on siellä takapihalla siellä Aliksessa joisin tätä. Mä joisin tätä ulkomaalaisessa bottle shareissa, mihin mä toisin jotain suomalaisia bissejä. Oh my god. Joo, ehdottomasti.
Saattaisin, jos totta puhutaan, niin ehkä ottaa teidän jonkun vahvemman kuitenkin vielä silleen. Mutta siis, jos tämä olisi, niin ei niin kuin hävettäisi. Ah, ihana! Voisit kertoa, että tunnet meidät. Pääsis, mä ottaisin etiketin pois sanoa, että tämä on meidän tekemä. Joo, ei ole vielä etiketit tullut. Yksi huikka, kaikki tietää säännöt. Sä oot kyllä tässä, vitsi. Hei, mä teen tätä ammatiksi. Mutta tehdäänkö silleen, että nähdään huomenna uudestaan? Joo, pitääkin käydä kaupassa. Niin, eli ihanat katsojat. Huomenna jatketaan tästä. Hyvä. Hyvä. Huomiseen. Heippa.